Suomen syntyminen on kuin lottovoitto. 7 resepti oikein ja pakkohoitoon. Lisänumeroilla saatu masennus ja ahdistus. Nuoren miehen kädet vauvasta asti kahlitut. Saat tehdä vapaasti tätä ja tota, kunhan vaan ettei tätä ja tuota. Elämässä tarkoitus on maksaa verot ja kuolla. Aikaisin pois, niin ei oo siustakaan huolta. Sit kun oot päässyt eläkeikään, mikä kasvaa koko ajan vaan lisää ja lisää. Mut mitäpä sitä muka muuta haluaiskaan, kun tehdä elämänsä töitä eikä pitää hauskaa. Tai hauskaa on se viikko Kanarial viettää. Turisti rysässä kiireessä rientää viikkolomaa ja takas sorvi ääreen. Venaamaan lotto voitto tekemäsi käänteen. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi ja tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi, tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. Inosten keskellä ei toimi karma, kun jostain syystä talous ja taivas on harmaa. Pimeitä täällä on suurin osa vuodesta. Kahvivoimalla yrittää päästä ylös kuoteesta. 7 kuppi päiväs kansallishuumetta. Juhlamokka tai paulikki, kunhan vaan on tuoretta. Huomenna sit otetaan elämä omi käsi. Koneella arpo lapullisen ärrän täti. Joku muu voitti ja pinta nousee kateus. Vielä ainakin viikon kestää krooninen apeus. Eikä tehdä mitä halutaan, vaan mitä muut haluaa. Eikä huomioida aika ohi valua. Se tajua liian moni ihan liian myöhään, kun on vuosikaudet joutunut muiden jäljiä syömään. Sit sitä miettiikin tekemänsä työtä ja viimeisen kerran panoksensa pesän työntää. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi ja tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi, tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. Seitsemän oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi ja tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi, tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana tulee keski-iän kriisi, kun 40-vuotiaana tartut aseisiisi ja tyhjennät sen lippa vaimoos ja itseesi. 7 oikein ja synnyt paratiisiin. 20-vuotiaana